Okay, I do Qigong now. I'm going to show you one of my favorites, heart opening. It starts with a sink the chi, so we can toss those arms out to the side, come up and around front, turn down and sink. Now this starts like a sink the chi. I toss out, come up, but go a little bit higher. And then come down the middle. I'm going to bounce up around my belly and out like I'm showing you how full I am. Then toss out and start doing that again. Go a little bit higher than usual and come down. Now I'm going to bounce straight up. My hands form a diamond shape as I turn it out and then push out. That is heart opening. Then just sink down and toss out. We'll do that one more time. It's crazy. It's party. Okay, we can do a regular sink the chi. All right, we are ready to loop that while we listen to the popular vote winner of the 2023 Eurovision Song Contest, Käärijä, with Cha Cha Cha, and it starts with a sink the chi. Rankka viikko ja paljon pitkiä päiviä takan. Mielenkiintona pina colada ja rata. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen puukkokuori on aika tuhota. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Ei, en mieti huomista kun tartu tuopista niinku. Ei, on olla sekaisin ja vapaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku. Muutama pina colada on jo takana. Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota. Parketti kutsuu mua ku en oo enää lukossa. Niinku ta mä oon tulossa. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Ei, en mieti huomista kun tartu tuopista niinku. Ei, on olla sekaisin ja vapaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku. Nyt lähden tanssimaan niinku cha-cha-cha. Enkä pelkääkään tätä maailmaa. Niinku cha-cha-cha. Kun mä kaadan päälleni champagnea. Cha-cha-cha. Toinen silmä jo karsastaa. Ja puhe samalta, kun tää toinen puoli must vallan saa.